Tervehdys Täppäristä. Luomala Marko kyseli Google Plusan kautta OTG-kaapelista sitä, että pystyykö MP3 kuuntelemaan sen kautta. Ja minulla on tässä nyt OTG-kaapeli sekä minulla on USB-muisti. Joten lähdetään kokeilemaan sitä. Mulla on USB-kortilla vähän tiedostoja laitettuna. Ja tökätään se kiinni. Näin. Ja mulla on Nexus Media Importer-niminen appi asenneltuna. Ja internetissä lueskelen, tämä on ilmeisesti ihan pätevä sovellus tähän tarkoitukseen, että saadaan OTG-kaapelilla tavaraa ulos, niin aloitan tuota Fotosista, otan kaikki, mulla on 2 kuvaa täällä. Näitä ei pysty vaihtelemaan ihan näin liuuttamalla, tässä on mulla 2 kuvaa esimerkkinä. Sitten videoita, mulla ei ole täällä minkäänlaista videota, musiikkia, folders, mulla on kaikki juuressa. Otetaan tuosta kappale. Se lähti soimaan ihan hyppiin keikkuen. Siinä on vähän poetsia. Kelaaminen toimii ihan niin kuin ilman minkäänlaista ongelmaa. Jos vaihdetaan now playingia tuolta. Mitäs kappaleen vaihto? Tässä on joku bugi tässä ohjelmassa. Ei kyllä. Temple of Dough. Jonkunlainen, tai mun logiikan kanssa oikein yhteen näy käyvän, mutta kyllä se toimii. MP3 toimii ihan niinku, ei vähän ongelmaa on tässä. Varmaan ihan ei tämä minun logiikan mukaan mene. Pitää ottaa pois valinta ja sitten valita uudestaan. Ja kyllä. Tietysti jos pystyy monta valittamaan, sitten se menee näköjään soittolistaan. Pistää. Sitten pystyy vaihtamaan näitä kappaleita. Okei joo, eli käyttölogiikkaa hieman mielenkiintoista. Valitaan ne kappaleet, mitä halutaan kuunnella. Sen jälkeen playtä. Ja sitten ne voi syklata siinä vaihella ja laittaa loopille, ettei mitenkään. Eli logiikka vaan on tätä hieman omanlainen. Ottaisi musiikki pois. Sitten mulla oli yksi pedfi täällä. Temple of Doughin bookletti. Ja tähän ei ole erillistä lukijaa, mutta jos sen tallentaa, sen taustalla, näin lataus valmis. Sitten voi valita millä avataan, ottaisi tuo Aldico, muistaakseni tuolla sai auki sen ihan näppärästi. Siinä paitsi että ei näkään Aldico tasolla kirjoille. Kindle, osaskaan Kindle aukaista PDF. Dismiss. Kyllä, tämä osasi ihan vallan mainiosti avata PDF:n. Ja lukeminenkin onnistui ihan passelisti. Eli näitä muotoja mitä testasin, niin tässähän oli pari, joka on, että täällä oli MP3 pari, kuvia oli pari, JPEGiä, PNGtä. Sitten oli yksi pedfi, nämä on varmaan niitä yleisimpiä, mitä tulee katseltua. Ja uskoiset videotkin toimii, en ole sitä kokeillut, en sattunut sopivaa videoa löytymään tähän hätään. Ja kyllä, MP3 toimii, OTG-kaapeli on näppärä. Sitä voi käytellä myös muun muassa USB
ohjaimen käyttöön, hiiri, näppäimistö, kaikki tämmöiset, ne onnistuu kyllä. Mutta tällä kertaa tämmöistä. Katsotaan mitä ensi kerralla. Kiitos, hei!